Joo, on Heinisalo ja erikoistutkija täällä THL:ssä ja on ollut näissä HPV-työryhmissä mukana. On terveystaloustieteilijä. Ja nyt on kertomassa itse asiassa just näiden poikien HPV-asiantuntijatyöryhmän suosituksista ja perusteluista siitä, että minkä takia nämä HPV-rokotukset pitäisi lisätä. Nämä HPV-rokotukset pitäisi lisätä myös pojille. Sitten sen jälkeen käyn läpi vähän tätä HPV:n aiheuttamaa tautitaakkaa Suomessa sekä miehille että naisille ja sitten miten se rokotusohjelma siihen vaikuttaa. Tässä vielä semmoinen taustatia tähän esitykseen, eli että toi tyttöjen rokotusohjelma, HPV-rokotusohjelmahan alkoi 2013, ja sen työryhmän raporttiin on tossa linkki, ja siitä saa paljon lisätietoja, ja tämä esitys osittain perustuu myös niihin asioihin, joita silloin aikoinaan selvitettiin. Ja sitten tämä HPV-pojat-työryhmä taas antoi 2019 aika lailla vähän yli vuosi sitten antoi tämän loppuraporttinsa ja nämä suosituksensa. Ja siihen raporttiin on myös linkki tuossa sivulla, että jos haluaa näitä, mitä mä nyt tässä näytän näitä kuvia ja tietoja, niin jos haluaa syventää tätä ja katsoa tarkemmin sieltä, niin noi linkit on tuossa tärkeät. Ja sitten on olemassa tietenkin tuo uusi sivusto, josta Niina varmasti kertoo enemmän. Nämä työryhmän suositukset oli ihan yksimieliset, eli se suositteli, että tämä HPV-rokote pitäisi ottaa osaksi myös poikien rokotusohjelmaa näiden tyttöjen rokotusten lisäksi. Ja tämä työryhmä suositteli myös tätä täydentävää rokotusohjelmaa 13-15-vuotiaille pojille. Eli ihan samalla tavalla kuin aikoinaan, kun tyttöjen rokotukset otettiin rokotusohjelmaan. Ja me tehtiin tämmöinen suuri arviointitutkimus. Arvioitiin siis sekä sitä tautitaakkaa, sitten rokotusohjelman vaikuttavuutta ja kustannusvaikuttavuutta, ja sen lopputulema oli se, että tämän rokotusohjelman kustannukset oli kohtuulliset suhteessa tähän saavutettuun terveyshyötyyn. Sitten näistä tästä vaikuttavuudesta, eli mitä perusteluja tälle oli. Tämä rokotusohjelma, kun me rokotetaan sekä tytöt että pojat, niin se estää tehokkaasti näitä papillomavirusten aiheuttamia syöpiä sekä naisilla että miehillä. Ja voidaan ajatella niin, että kun me rokotetaan tyttöjä, niin me estetään sekä naisten että miesten syöpiä. Naisten tietenkin pääasiassa on se suorasuoja, mutta sitten on tämä laumasuoja, epäsuorasuoja, eli myös miesten syöpiä estyy. Ja sitten kun me rokotetaan poikia, niin me estetään miesten syöpiä, mutta myös vähän naisten syöpiä. Ja se on taas sitten niiden poikien rokottamisesta se laumasuoja. Eli kumpienkin rokottaminen kannattaa. Ja se, mitä tässä niiden tyttöjen ja poikien työryhmien välissä on tapahtunut se, että me ollaan kerätty tietoa tai on kertynyt tietoa siitä, että kuinka paljon nämä muut kuin nämä naisten genitaalialueen syövät, kuinka paljon näissä muissa syövissä tämä HPV on osallisena. Ja siihen mä palaan myöhemmin. Siis tämä, kun me ruvetaan rokottamaan, niin sitten me estetään ensin sitä infektiota ja sitten niitä myöhemmin niitä syöpätapauksia.
Ja nyt tästä nykyisestä tautitaakasta, mikä Suomessa nyt tällä hetkellä on, niin meillä on mahdollista, kun me rokotetaan sekä tytöt että pojat, meillä on siitä vuosittaisesta tautitaakasta, meillä on mahdollisuus estää 300 syöpätapausta ja lähes 1700 elinvuotta. Ja näistä 300 syöpätapauksesta noin 2/3 on naisten syöpiä ja 1/3 on miesten syöpiä. Ja sitten tämä HPV-16-tyyppi, joka on tämä päätyyppi näissä syövissä, niin siitä olisi mahdollista, jos me saadaan hyvä rokotuskattavuus, voisi olla mahdollista jopa päästä kokonaan eroon tästä HPV-16-tyypistä. No mitä se vaikuttaa tautitaakkaan? Ihan tämmöinen, menen näihin sitten vähän tarkemmin tuossa myöhemmin, mutta siis tämmöinen yhteenveto tässä ensin. Eli kun se syöpien yleisyys, eli ne syöpätapaukset vähenee, niin silloin vähenee myös niistä aiheutunut terveyspalveluiden käyttö ja kustannukset ja säästetään elinvuosia ja tämmöistä inhimillistä kärsimystä tietenkin estyy myös, kun me estetään näitä syöpiä. Ja nämä kaikki on otettu huomioon siinä arvioinnissa. Nyt tästä nykyisestä tautitaakasta, joka nyt on meillä vuosittain nämä HPV-syövät aiheuttaa, niin meillä on siitä mahdollisuus säästää vuosittain 15,3 miljoonaa euroa. No tämän mä sanoinkin jo tuossa aikaisemmin, että tämä pelkkä tyttöjen rokotusohjelma suojaa jonkin verran myös miehiä, jotka sais sen tartunnan niiltä naisilta. Eli tämä oli nyt se laumasuoja. Mutta tämmöisessä tapauksessa, jos me estetään tai me rokotetaan vaan tytöt, niin silloin tämä poikien suoja on riippuvainen siitä tyttöjen rokotuskattavuudesta. Ja nyt vähän niin kuin jo tasa-arvonkin vuoksi, eli koska se on vaikuttava ja kohtuullinen kustannuksiltaan tämä rokotukset myös pojille, niin se on myös niin kuin tämmöinen tasa-arvokysymys, että me tarjotaan silloin pojille myös tämä suora suoja näillä rokotuksilla. Nyt kun tätä tietoa on kertynyt ja me tiedetään näitä syy-osuuksia näissä muissa syövissä. Tämä poikien HPV-rokotusohjelma on 13 Euroopan maassa nyt jo käytössä. Eli tämä on tuolta ECDC:n, eli tämän Euroopan tartuntatautiviraston sivuilta. Tuossa on tuo, jos haluaa mennä sinne katsomaan, niin tämä linkki. Ja siinä alhaalla. Ja vihreällä on tämä suositus siis siitä rokotusohjelmasta ja sitten on tämä catch up, eli tämä täydennysrokotukset on tuossa vielä sitten erikseen tuolla vaalemman vihreällä. Ja tuosta näette nyt noita maita. Ensimmäisiä maita maailmassa oli sitten Yhdysvallat, Kanada ja Australia, jotka otti nämä poikien rokotukset ohjelmiinsa, että Euroopan maat on tullut vähän jälkijunassa. Mutta tuosta näette, että minkä ikäisiä rokotetaan, eli tuo ikä on tuolla ylhäällä noissa niin kuin sarakeotsikkona ja sitten maat on tuossa. Suomi on tässä nyt vielä, niin kuin jos katsotte Suomen kohtaa tuolta, niin siellä on vaan pelkkä F, eli Suomessa on vaan tyttöjen rokotusohjelma tässä, että nythän se vasta alkaa ja sitä ei ole sen takia tässä. Tämähän ei ole ikinä ihan täydellinen nämä ECDC:n taulukot, mutta ihan hyvin varmasti ajantasaisia. Aika paljon tämä poikien rokotusohjelma on jo, tiedän, että on jo olemassa tuolla Etelä-Amerikassa myös monissa maissa. Ja meillä on siitä poikien työryhmän raportissa, jos jotakuta kiinnostaa, niin siellä on kokonainen luku tästä kehityksestä. No tämä rokotus estää siis nimenomaan sitä infektiota, joka sen ihmisen papilloomavirus, eli tämä HPV, human papillomavirus, aiheuttaa. Ja katsotaan vähän tarkemmin, että mikä se infektio on. Eli tämä papilloomavirus, eli tämä HPV, tarttuu siis ihon tai limakalvon välityksellä
yleensä seksi teitse, mutta se ei ole täysin estettävissä kondoomilla, että se tiedetään myös monista tutkimuksista. Ja se voidaan sanoa, että infektio on todellinen kansantauti, että 80% meistä kaikista saa tämän elämänsä aikana tämän HPV-infektion. Ja tuossa on nyt on sitten siitä eli vaan 2/20 selviää elämänsä aikana ilman tätä infektiota. No tässä on nyt tämän HPV tyyppien aiheuttamat infektiot, arvio siitä Suomesta iän mukaan, eli tuossa X-akselilla on nyt ikä, ja sitten Y-akselilla on se osuus tytöistä, tämä on nyt nimenomaan naisista, koska tämä on tehty, katsottu siis noista papaseulonnoista tämä tieto, ja sitten ihan nuorten naisten tieto on katsottu rokotustutkimuksista. Niin tuossa on toi osuus tytöistä, joilla on minkäkin ikäisenä on tämä HPV-infektio. Ja niin kuin näette, että noin joka kolmas on infektoitunut siinä niin kuin vähän reilu 20-vuotiaana. Et se on se huippukohta tässä niin kuin iän mukaan tässä infektiossa. Ja sitten se rupeaa laskemaan siitä sitten niin, että se infektio sitten kun se parimuodostus on tapahtunut, niin sitten käytännössähän se tarkoittaa sitä, niin sitten se leviäminenkin vähenee. Tämä infektio on, siis se pelkkä infektio on aina on oireeton. Eli se ja sitten se, kun se elimistä niin kuin mikä tahansa infektio, niin suurin osa näistä siitä tartunnasta, niin se elimistö pystyy poistamaan sen viruksen, se parantaa, se paranee siitä infektiosta itsekseen. Ja me ei olla oikeastaan yhtään kiinnostuneita sen takia juuri siitä infektiosta, että jos nyt ajatellaan, tässä on nyt esimerkkinä kohdunkaulan syövän tai kohdunkaulan infektio, niin ei me olla niin kuin kohdunkaulan syövässä ja siinä seulonnassa kiinnostuneita siitä infektiosta, vaan sitten vasta, että jos syntyy niitä esiasteita. Ja se esiaste muodostuu, koska osalla se infektio pitkittyy, jää sinne muhimaan sinne kudokseen ja sitten se rupeaa tekemään niitä solumuutoksia. Ja tuolla yläkuvassa, niin siellä ne ylemmät laatikot on nyt niitä, kun me irtosolunäytteitä otetaan kohdunkaulasta. Siellä on se normaali näyte ja sitten on niitä, kun se pahenee syövän esiaste. Ja sitten siinä on niin kuin lievä esiaste, siinä yksi, siinä kaksi oli tämä keskivaikea ja sitten on siinä kolme, on sitten tämä vaikea syövän esiaste. Mutta ei kuitenkaan vielä syöpä. Ja etenkin nuorilla niin valtaosa näistä lievistä esiasteista paranee ihan itsekseen. Eli se, mitä sillä papaseulonnalla yritetään, on löytää näitä vakavia syövän esiasteita, jotka ei enää parane. Ja sitten kun niitä hoidetaan, niin sitten estyy se syöpä. Mutta tässä on nyt, tämä on esimerkki nyt kohdunkaulan syövästä. No kohdunkaulan syöpähän on siis niin kuin tunnettu, vanha ja tunnettu tauti. Mutta tämä HPV, eli tämä papillomavirus, se on löydetty vasta 50-luvulla. Ja tästä yhteydestähän kohdunkaulan syöpään, siis sitten se yhteys tähän kohdunkaulan syöpään keksittiin vuonna 1976. Ja tästä yhteydestä Harald Zürhausenhan sai tämän Nobelin
lääketieteen Nobel-palkinnon vuonna 2008. Että se oli hyvin merkittävä se löydös. Ja vaikka me on tiedetty tämä kohdunkaulan syöpä jo pitkään, niin ei olla tiedetty ennen kuin vuonna 1976, että sen taustalla on infektio. Ja sen takiahan tämä syöpä ei ole meille tuttu yleensä niin kuin rokotuksilla ehkäistävänä tautina, kun ei ole ymmärretty aikaisemmin, että nämä infektiot aiheuttaa sitä syöpää. Ja sittenhän tämä on tämmöinen uusi keino estää syöpää, että me yritetään ennaltaehkäistä näitä infektioita. Ja ensimmäinen HPV-rokote tuli sitten käyttöön vuonna 2006. Hieno uusi syövän ehkäisykeino näiden seulontojen, niin kun ne tulee osaksi korvaamaan sitten ne seulon. Mutta kokonaan niistä seulonnoistahan ei päästä tietenkään eroon. Ja se johtuu osaksi tästä. Eli tässä on nyt vähän tarkemmin näistä HPV-tyypeistä. Ja tämäkin voi olla teille jo monille ihan tuttuja asioita, mutta että näitä on siis 170 näitä HPV-tyyppejä kuvattu. Ja yleensä ne aiheuttaa ihon infektioita, eli näitä syyliä. Mutta näistä 40 tyyppiä on sellaisia, jotka aiheuttaa infektioita sukuelinten alueella. Ja näistä noin kolmannes luokitellaan korkean syöpäriskin tyypiksi. Ja tuossa on nyt lueteltu niitä. Ja mä oon merkinnyt tähän nyt oranssilla nämä 16 ja 18, jotka on näissä kaikissa valmisteissa HPV-valmisteissa, ne on ne tärkeimmät niin kuin syöpää aiheuttavat HPV-tyypit. Toi 16 on juuri se tosi paha, joka vielä niin kuin persistoi, eli pitkittyy. Ja sitten kun se pitkittyy, niin sitten se nopeiten aiheuttaa niitä solumuutoksia. Sitten siinä vanhassa Gardasil-rokotteessa, jossa oli tämä nelivalenttinen, niin siinähän on sitten lisäksi nämä matalan riskin kaksi tyyppiä, eli HPV 6 ja 11, jotka aiheuttaa niitä sukuelimissä syyläimäisiä muodostelmia, eli näitä kondyloomia. Ja sitten on noi HPV 9 valenttisen sen Gardasil-rokotteen lisätyypit on noi sinisellä merkityt. Ja meillä on tämä HPV 2 rokote ollut koko ajan käytössä, eli se Cervarix. Ja tuossa on käypähoito tähän käypähoitosuositukseen jossa näitä tästä HPV:stä on paljon, niin on linkki siihen, jos haluaa näistä lisätietoja. No sitten tästä infektiosta, niin kuin jo aikaisemminkin tuossa mainitsin, niin tämä tarttuu ihon tai limakalvon välityksellä. Yleensä seksissä. Puolet saa tartunnan parin vuoden kuluessa tästä seksin aloittamisesta. Ja sitten näistä infektioista valtaosa, noin 90% paranee kahden vuoden kuluessa. Keskimäärin kahden vuoden kuluessa. Moni jo nopeamminkin. Ja sitten, koska se kuitenkin on näin pitkään meillä, sitten kun me se infektio saadaan, niin sen takiahan me sitä myös sitten levitetään. Että se ei ole mikään tämmöinen niin kuin kuitenkaan viikon tai kahden infektio. Ei ole mikään flunssa sillä tavalla. Ja sitten kun osa näistä infektioista pitkittyy, niin se voi johtaa sitten siihen kohdunkaulan syöpään tai sitten johonkin muuhun syöpään myös. Ja tämä nykytietämys, tässä on nyt Duodeckimin artikkelissa, tämä on 2015, niin tähän on listattu kaikenlaisia syöpiä, joilla arvellaan, osassa se näyttö on parempaa ja osassa, uskottavampaa ja osassa vielä niin kuin tutkitaan ja kerätään tietoa, mutta on todella paljon syöpiä, joista osa, mutta vain siis osa
on HPV:n aiheuttamia. Et kohdunkaulan syövästähän niin kuin niihin kaikkiin kohdunkaulan syöpiin liittyy HPV. Mutta nämä muuthan ei ole sit sellaisia, että niitä syy-osuuksia mä käyn tässä kohta myöhemmin läpi. Mutta että naisten syöpiä, nämä tärkein on siis kaikista HPV:n aiheuttamista syövistä ihan ylivoimaisesti tärkein on siis tämä kohdunkaulan syöpä. Ja miehillä on sitten taas ne nielurisan syöpä on miehille yleisin kohdunkaulan HPV:n aiheuttama syöpä. Ja sitten naisilla on näitä genitaalialueen muita syöpiä ja sitten anaalialueen syöpiä on sekä miehillä että naisilla, jotka aiheuttaa peräaukkosyöpiä. Ja sitten miehillä on myös penissyövät ja sitten on näitä pää- ja kaulan alueen syöpiä, joista moni on HPV:n aiheuttamia. Käyn niitäkin tässä nyt läpi sitten tarkemmin. Eli koska se infektio pitkittyy ja aiheuttaa niitä syöpiä, niin sen takia tämä rokote sit myös suojaa monilta syöviltä. Ja tässä on nyt nämä syövät. Eli kohdunkaulan, emättimen ja ulkosynnyttimen syövät on nämä naisilla. Miehillä peniksen syöpä, kummallakin naisilla ja miehillä pään ja kaulan alueen syövät ja sitten tämä peräaukon syöpä. Näistä on nyt niin kuin paras näyttö tällä hetkellä nykytietämyksen mukaan. Ja tässä on tämä pään ja kaulan alueen syöpien nämä esiintymisalueet. Eli toi nenänielu, suunielu, alanielu, suun ontelo, kurkunpää ja sitten on nämä nenäontelot ja nämä sivuontelot. Ja nuo suunielun syövät, ne on jaettu vielä kahteen osaan, kohta katsotaan. Et siis siellä on se nielurisasyöpä, jossa se syy-osuus on kaikista suurin näistä. No tässä on nyt siis nämä pään ja kaulan alueen syövät. Eli tässä arviointityössä me käytettiin, kun me arvioitiin sitä tautitaakkaa ja se, mitä mä tässä nyt kohta esittelenkin teille, niin se perustuu siis näihin siis, joista on niin kuin vakuuttavin tutkimusnäyttö. Että sitten nämä mahdollisesti HPV:n aiheuttamat syövät, niin näitä niiden tuloksia mä en tässä esittele, mutta jos niistä olette kiinnostuneita, niin ne löytyy sitten siitä työryhmän raportista. Niin kuin mä äsken sanoin, niin siellä suunielussa pään ja kaulan alueen syövistä, niin suunielussa on nämä niin kuin suurin syy-osuus, eli se nielurisa 56%, kielen tyvi 40%. Ja sitten kun otetaan se kielen tyvi ja nielurisa pois ja se loppusuunielu, niin siinä on enää 20% se syy-osuus on HPV:llä. Ja sitten suuontelossa 17% on HPV:n syy-osuus, nenänielussa 22%, alanielussa 22% ja kurkunpäässä 16%. Ja sitten nämä huulia sinonasaalialueet, niin niitä en nyt tässä sen, mutta että voi olla, että niillä mahdollisesti on myös siis HPV myös niihin osallisena. Sitten muut syövät, no tuosta näette, jos tuolta toi kohdunkaula 100%, peräaukko 90%, peräaukon syövistä on HPV:n aiheuttamia, HPV on niihin yhteydessä. Penissyövästä 40%, emätin syövästä 40%, ulkosynnytin syövästä 40%. Ja tässähän on esimerkiksi tällä HPV:llä on myös sellainen ominaisuus, että se aiheuttaa yleensä ne nuorempien ihmiset syövät, että esimerkiksi ulkosynnytin syövistä alle, jos mä muistan nyt oikein, niin alle 50-vuotiaiden, joita on tosin todella vähän, niin se syy-osuus niiden niin kuin nuorempien naisten ulkosynnytin syövistä on paljon suurempi, HPV:llä on paljon suurempi syy-osuus niissä kuin sitten taas ikääntyneiden ihmisten, naisten ulkosynnytin syövistä. Ja tämä pätee myös siellä, näin ajatellaan myös pään ja kaulan alueen syövistä. Että niiden niin kuin nuorempien ihmisten
syövistä suurempi osuus on tota sitä HPV:tä. No sitten tämmöisiä vähän kysymysmerkkejä on siis nämä virtsarakko ja ruokatorvi, että niissä myös se HPV saattaa olla osatekijänä tai olla mukana siinä. Mutta ne ei ole näissä meidän laskelmissa ollut, niin kuin, on semmoisiakin skenaarioita meillä ollut mukana, mutta ei ole näissä nyt, en esittele niitä. Tässä on keskimääräisten, jos ajatellaan nyt, tämä on ehkä hyvä hahmottaa tässä, että nämä kaikki syövät on nyt siis on vakaa näyttö siitä, että HPV on osallisena näihin syöpiin. Nyt se syy-osuus näkyy tässä niin, että on laittanut vihreällä nämä HPV-peräiset syövät, joita on yhteensä siis 366 tapausta, me ollaan arvioitu vuosittain tämä nykyisestä tautitaakasta. Ja siitähän siis 153 vuosittain on tätä kohdunkaulan syöpää. Keskimäärin 150 vuosittain on kohdunkaulan syöpä. Ja sitten eli se on kaikki, ajatellaan, että se on sitä HPV:tä. Mutta sitten jos ajattelette, että katsotte, että esimerkiksi suuontelosyöpiä on todella paljon, yli 200 vuosittain, mutta niistä vaan se pieni osuus, alle 20% oli sitä HPV:n aiheuttamaa, eli niitä on vaan, ajatellaan, että se osuus, HPV:n osuus on vain 42 niistä vuosittain. Ja sitten taas, jos katsotte tuolta vaikka tuon peräaukkosyövän, niin se oli se 90%, eli niitä 32 vuosittain on HPV:n aiheuttamia ja sitten neljä jää enää sitten niin kuin muita per vuosi, jotka ei olisi HPV:n aiheuttamia. Eli se osuu, että kuinka yleinen, on tärkeää tietää, että kuinka yleisestä syövästä on kyse, ja sitten, että voi olla vaikka kuinka yleinen syöpä, mutta vain pieni osa siitä on HPV:tä, jolloin silloin se rokotekaan ei pure siihen, ei se estä niin paljon syöpää. Ja sitten taas voi olla niin kuin ei niin yleinen syöpä, mutta sitten siitä melkein kai niin kuin suuri osa on sitä HPV:n aiheuttamaa. Eli tästä on helppo nähdä, että miten tärkeää tämä kohdunkaulan syöpä tässä rokotusohjelmankin kannalta on. No sitten on se kondyloomat. Niitä meillä on vajaa 7000 tapausta per vuosi. Ja niitähän hoidetaan sitten suurin osa perusterveydenhuollossa ja osa sitten myös erikoissairaanhoidossa. Naisten genitaalialueen syöpien ja sitten kohdunkaulan syövän ehkäisyn, eli se tarkoittaa nyt siis sitä, niitä papanäytteiden ottamista, niitä seulontanäytteiden ottamista. Niitä otetaan siis sekä organisoidussa seulonnassa että sen organisoidun seulonnan ulkopuolella, ja sitten tehdään niitä esiastehoitoja. Sitten on vielä nämä kohdunkaulan syövän siis hoito, emätin ja ulkosynnytin syöpä ja niiden esiasteet, niiden hoito, ja sitten tämä naisten kondylooma, niin tämä business maksaa yhteensä melkein 50 miljoonaa euroa vuodessa. Ja siitä suurin osa on siis tätä kohdunkaulan syövän ehkäisyä. Ja siitä taas valtaosa on sitä, on näitä organisoidun ohjelman ulkopuolella otettujen näytteiden kustannuksia. Sitten nämä loput muut syövät, kun nämä naisten genitaalialueen syövät ja taudit, niin näiden kustannukset vuodessa on yhteensä 22,5 miljoonaa euroa. Ja näistä nyt siis toi, ja näissä on nyt myös tärkeä huomata sitten, että niin kuin huomaatte, että toi suuontelo on 11,5 miljoonaa, mutta koska siitä suuontelo syövästä vaan alle 20% on HPV:n aiheuttamaa, niin me ei voida sillä HPV-rokotuksella tuosta paljon päästä pois, niin kuin saada pienennettyä. Kun sitten taas se peräaukkosyöpä, joka on tuossa noin 1 000 000 euroa vuodessa, kun siitä 90% on sitä HPV:n aiheuttamaa, niin sillä rokotuksella me päästään siitä taas niin kuin iso osa tosta säästämään tuosta summasta, jos me saadaan estettyä näitä tapauksia.
Eli nämä tämän näytän vielä tämän, että nämä 22,5 miljoonaa ei ole kaikki HPV:n aiheuttamia kustannuksia. Sitten kondylooman vuosittaiset hoitokustannukset, ne on noin siis, tuossa olikin jo, että naisilla noin 1 miljoona ja miehillä noin 1 miljoona, eli yhteensä 2 miljoonaa euroa vuodessa menee tähän kondylooman hoitamiseen. No sitten näiden rokotusohjelman vaikuttavuuteen. Eli meillä on näitä rokotteita tällä hetkellä 3 kappaletta, tämä Gardasil 4, tämä jossa on ne 6 ja 11 tyypit tuon Cervarixin, se on se ero siihen Cervarixiin, niin se on tässä nyt kyllä väistymässä. Ja tämä Gardasil 9 on tullut jo ja tulossa markkinoille. Ja ja näissä kaikissa on siis tämä 16-18, jotka on hyvin tärkeät, ne nopeimmin syöpään etenevät tyypit. Ja tuossa on nyt syyosuudet kohdunkaulan syövissä näistä tyypeistä, näistä rokotetyypeistä. Mutta sitten tämä 31, 33 ja 45, jotka löytyy kaikki siitä Gardasil 9, niin tällä Cervarixilla on siis ristisuojaa niihin. Eli sen takia, että tässä Cervarixissa, joka on nyt käytössä, se on ihan hyvä syöpärokote jopa tähän Gardasil 9 verrattuna. Ja se johtuu siitä ristisuojasta, joka näihin 31, 33, 45 ja sitten lisäksi on vielä tämä 35, joka ei ollut tuossa edellisessä kuvassa. Eli tuo rokoteteho, tässä, mitä me ollaan tässä arvioinnissa käytetty, niin 16-18 tyyppiin on siis 95%. Sitten nämä on tämmöisiä karkeita rokotetehoja. 31 ja 45 tyypeistäkin 80% estyy. Ja sitten 33 ja 35 tyypeistäkin 50%. Eli tästä nykyisestä, mitkä virukset täällä tämänhetkinen tilanne, mikä on, niin tämä Cervarix-rokotesuoja kattaa 80% tästä kohdunkaulan syöpää aiheuttavista HPV-tyypeistä. Ja toi on nyt ne syyosuudet siinä kohdunkaulan syövissä. Ja sitten taas näissä muissa syövissä se HPV-16 on se vallitseva tyyppi. Eli sen takia tämä Cervarix, vaikka se kuulostaa paljon niin kuin huonommalta rokotteelta, kun siinä on vaan ne 2 tyyppiä, niin se on ihan kilpailukykyinen rokote tähän 9-valenttiseen verrattuna, tämän ristisuojan takia. No sitten näitä väestötason vaikutuksia tulevaisuudessa. Tuossa on nyt tämmöinen, halusin tämän vaan tuoda tähän tämän aikajänteen, tähän nyt ajatukseen, että jos me rokotetaan niitä 11-12-vuotiaita tyttöjä ja poikia, niin nämä syöväthän, me estetään sitä infektiota, joka on kaikista vallitsevin siellä 20-vuotiaana, vähän päälle 20-vuotiaana, on se yleisimmillään noin 2 vuotta seksielämän aloittamisen jälkeen, niin kun se rupeaa yleistymään. Ja sitten ja sittenhän siinä on vielä pitkä viive ja voi olla hyvinkin pitkä viive näillä muilla syövillä. Sen kohdunkaulan syöpähän on myös nuorten naisten tauti, mutta näissä muissa syövissähän nämä on niin kuin vaikka nielurisasyöpä yleensä niin kuin vanhempien ihmisten tauteja. Eli silloin voi mennä kymmeniäkin vuosia ennen kuin me saadaan tämä hyöty siitä, että me ollaan estetty se infektio. Mutta silti, vaikka tässä on näin pitkä aikajänne, niin silti tämä on niin kuin hyvin kannattava tämä, että kun me estetään se infektio silloin, kun se on kaikista vallitsevimmillaan, niin sitten me pystytään estämään myös sitä syöpää. Tässä on nämä kaikkien syöpien tapausmäärät ja sitten kuinka paljon me voidaan rokotuksilla niistä estää. Ja tämä tarkoittaa nyt siis niitä tapausmääriä, jotka olisi sellaisessa malliväestössä, jossa olisi 30 000 tyttöä ja 30 000 poikaa olisi se syntymäkohortti. Eli vastaa ihan tätä
Eli kuinka paljon sellaisessa niin kuin tällä nykyilmaantuvuudella sellaisessa väestössä olisi näitä tauteja? Ja tuossa on tuo harmaa kertoo aina sen tilanteen, kun ei ole rokotusohjelmaa. Punainen on se, että olisi pelkästään tyttöjen rokotusohjelma ja sen rokotuskattavuus olisi 70%. Ja sitten tuo sininen tarkoittaa sitä, että sekä pojat että tytöt rokotetaan ja rokotuskattavuus on 70%. Ja täällä alhaalla sitten on nämä tapauslukumäärät. Eli nyt taas vaikka esimerkkinä se suuontelosyöpä, sitä on tämmöisessä väestössä melkein se 200 tapausta vuodessa. Ja sitten me ei siitä hirveästi päästään kyllä toki alaspäin, mutta ei niin paljon kuin joissain muissa näissä syövissä, koska se syyosuus oli vaan se 20%. Ja sitten on taas vaikka se kohdunkaulan syöpä naisilla. Näette, että sitä on noin se 150 tapausta vuodessa. Ja siitä päästään jo pelkästään tyttöjä rokottamalla sinne 50 tapaukseen. Sitten meillä on mahdollisuus olisi tästä nykyisestä tautitaakasta estää siis 50 niin, että meillä olisi enää 50 tapausta vuodessa. Ja sitten siitä vielä sinne sinne, kun se sininen palkki, kun ne pojatkin vielä rokotetaan, niin siitäkin vielä kymmeniä tapauksia vähentää, vuosittaisia tapauksia. Ja nyt jos nämä kaikki lasketaan yhteen, niin ei rokoteta tilanteessa, meillä on noin 700 tapausta. Ja sitten kun me rokotetaan vaan tytöt, me voidaan estää noin 200 tapausta. Ja kun me rokotetaan tytöt ja pojat, me saadaan vielä 85 tapausta pois siitä. Eli yhteensä se noin 300 tapausta. Vähän vajaa 300 tapausta tästä nykyisestä tautitaakasta voidaan estää. Ja se on aika paljon. Rokotuskattavuus on tässä oletettu sekä tytöillä että pojilla 70%. Tässä on vuosittaiset kuolemantapaukset. Ihan sama, voitte katsoa näitä dioja sitten tarkemmin, jos haluatte näitä eri, mutta ihan niin kuin sama periaate. Tuosta kohdunkaulan syövästä ehkä se, että, siis, että meillä on noin 150 kohdunkaulan syöpätapausta vuodessa, ja niistä ja noin 50 tapausta vuosittain kuolee siihen kohdunkaulan syöpään. Niin kuin uusia tapauksia on kohdunkaulan syöpätapauksia on siis 150. Ja sitten kun me ei rokoteta, niin meillä on siis näitä kuolemantapauksia näistä kaikista syövistä 254, jotka siis kaikki ei johdu tästä HPV:stä. Jos me rokotetaan vaan tytöt, me estetään vuosittain noin 70 kuolemaa, voitaisiin estää näistä kuolemantapauksista. Ja jos me rokotetaan myös pojat, niin 36 kuolemaa lisää. Ja sitten, niin kuin tiedetään, niin se on hyvä hahmottaa se, että ne kuolintapaukset, että mitä vanhempi ihminen kuolee, sitä vähemmän säästyy elinvuosia ja mitä nuorempi ihminen me menetetään tämmöiseen ennenaikaiseen kuolemaan tämän syövän takia, niin sitä enemmän me menetetään niitä elinvuosia. Ja silloin kun ei ole rokotusohjelmaa, niin me menetetään 3600 elinvuotta joka vuosi näiden syöpien takia. Ja sitten kun me rokotetaan sekä tytöt että pojat, niin me voidaan se 1700 elinvuotta säästää vuosittain. Ja näistä nykyisistä hoitokustannuksista on tällä rokotusohjelmalla säästettävissä tällä tyttöjen rokotusohjelmalla noin 11,2 miljoonaa. Ja sitten kun me ruvetaan rokottaa pojatkin, niin ne lisäsäästöt on näiden tyttöjen ohjelman lisäksi 4,1 miljoonaa euroa. Ja jos te näitä kustannuksia haluatte katsoa tarkemmin, niin ne on siinä poikien työryhmän raportin luvussa 7. Voitte katsoa niitä sieltä. Mä en käy niitä tässä sitten tarkemmin läpi. Ja sitten tämä työryhmä, minkä mä tuossa aikaisemminkin jo sanoin, niin totesi, että kun me katsottiin siis ne terveyshyödyt, sen rokotusohjelman terveyshyödyt, joita mä nyt tuossa esittelin, sitten katsottiin, että kuinka paljon ne rokotusohjelma maksaa ja kuinka paljon me voidaan säästää niissä hoitokustannuksissa, niin se työryhmä totesi, että nämä kustannukset oli kohtuulliset suhteessa tähän saavutettuun terveyshyötyyn. Ja silloin otettiin vaan huomioon siis ne taudit, joissa oli vahva näyttö tähän
tästä HPV:n syy-osuudesta. Ja niin kuin mä aikaisemmin sanoin, niin tässä oli nämä sekä meidän HPV-poikien työryhmä että sitten tämä tyttöjen työryhmä, niin kuin tätä tietoa oli näistä kummastakin tässä esityksessä. Kiitos kaikille.